Täytyy ostaa tänään tämmönen polkupyörä. Eli mitä tästä nyt taas tuli ostettua? No siis idea oli se, että käytiin vaimolle hakemassa tämmönen tunturi. Bella-merkkinen polkupyörä. Kun ei oikein ollut mitään semmoista sopivanlaista pyörää meillä tässä, vaikka nyt pyöriä joku ne on, mutta tää sattui kyllä silmään. Ihan tuolla muotoilullaan. Tämä on kyllä niin semmoinen, miten sen voisi sanoa, vähän naisten pyörän oloinen kaupunkipyörä. Tuo väritys oli aivan hemmetin nätti mun silmää. Tämä niin kuin näytti punaiselta tuolta, kun katsottiin, mutta tämä on tämmöinen marjapuuro värine. Siisti. Täällä on vielä jotain ihan metalliväriäkin. Ja on siisti joka puolelta. No pieniä ehkä tommosia hapettomia tuossa ja näissä taisi olla vähän jotain pieniä ruuvin, missä se nyt olikaan jossain tuolla vähän tommosta ton näköistä. Mut ei juuri muuta sanomista. Itse tein semmoisen homman tossa, että nosti pikkasen tankoa. Se oli ihan easy peasy homma. Semmottinen. On kyllä ihan jees. Ainakin itse tykkään tästä muotoilusta, kun tulee tää runko tälleen tänne alaan. Se sitten tästä lähtee hauskasti tämmöstä kaksi tankoa tuonne perään. Tai mitä lienee tukirautaa. Lukko toimii. Tuli jopa kaksi avainta siihen. Toista ei ole vissiin ikinä käytetty. Tää toimii ihan nätisti. Testattu jalkajarru, testattu toimii, etujarru ottaa tuonne, toimii, testattu, pirikello, oho, toimii, vaihteet, kolme kappaletta, Shimano Nexus, mitkä ottaa tietenkin sitten tonne, ja toimii. Ei on mitään, mikä ei toimisi. Loistava pärrä. Äsken kävin siellä vähän testailemassa ja kyllä, kyllä. Vieläkympillä saa tämmösen pärrän. 18-tuumaiset renkaat. Katsotaan, mistä se nyt näkisi. Täältä jostain nätisti. Pyöritelläs sen verran, että saadaan. Saadaan tuo rengas koko tuohon jostain kohtaa kohdalleen, missä lienee. Olisiko tuossa? Mitä sitä näkyy? No siinähän se. Ja renkaatkin on ihan jees. Kunnossa. Viekympi pärä. Kyllä, välillä kannattaa tori.fi selailla ja katella sieltä, että olisiko se oli mitään järkevää. Tässä on vielä tämmönen hauska sadesuoja tuolle penkille. Siis tunturin ihan oma. Eteen penkkikastu. Tää on ihan narsalla täältä kiinni. Ja taitaa kuulua ihan alkuperäisvarustukseen. Mitä siinä muuta sanomista? No valoa ei ole kyllä. Siihen pitää joku valokeulalle kehittää. Muuten on kyllä ihan jees. Semmonen pärre.